Hei! Tervetuloa Salon liikuntapalveluiden uuteen videosarjaan. Tällä kaudella meillä aiheena on liikkuvuus ja kehonhuolto. Ja liikkuvuushan on tosi tärkeää meillä siihen, että ehkäisemään meidän liikuntaelinjumeja ja erilaisia haasteita. Monta kertaa se liikkuvuus on siellä pohjalla siihen, että saadaan meidän lihakset toimimaan hyvin optimaalisesti. Ja myös sitten niitä olemassa olevia lihasjumeja niin liikkuvuuden ja tämmöisen lempeän liikkeen avulla niin voidaan pehmentää. Näillä videoilla me tullaan aika monipuolisesti käymään läpi kehon eri osia, eli erilaisiin teemoihin keskitytään ja keskity siihen, että kuulostelet ja aistit, että miltä ne liikkeet tuntuu sinussa ja miten voit ehkä herätellä jotain uusia kohtia kehosta mukaan liikkumiseen. Eli monta kertaa siellä arjessa niin me käytetään meidän kehoa ehkä vähän yksipuolisesti ja meillä on erilaisia tottumuksia meidän omassa liikkumisessa. Niin tämän kaltaiset harjoitukset tuo sitten lisää ikään kuin erilaisia liikesuuntia ja uusia ulottuvuuksia siihen omaan liikkumiseen. Ja sitten ehkä myös sit sellaista tietynlaista rentoutta ja pehmeyttä. Nämä harjoitteet myös sitten palauttaa arjen kuormituksesta tai suorituksesta. Ja näillä videoilla on seikkailemassa minä, Johanna Lapintien ja Laura Poikanen. Eli me ollaan ikään kuin teidän matkaoppaana tähän liikkuvuusteemaan. Toivottavasti nautitte ja löytyy uusia kohtia kehosta ja jotain uusia oivalluksia sinne omaan liikkumiseen. Jes, nähdään videoilla. Just näin, nähdään.